Edustaja Harkimo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ärade talman! Arvoisa pääministeri, miten Suomi hyötyy ja miten on Suomen etujen mukaista, että me olemme koronapaketissa tukevasti nettomaksaja sekä Italialle että Unkarille? Italia on vauraiden ihmisten maa ja valtio on köyhä. Unkarissa kansa on köyhää ja Suomi lapioi sinne paljon nettorahaa. Kaiken kukkuraksi Unkari ruttaa Suomen mainostaman ja hihkuman oikeusvaltioperiaatteen maan rakoon. Tuleeko tästä mitään ja mitä pitäisi tulla? Pääministeri Marin. Arvoisa puhemies, on aivan yksiselitteisesti selvä.